Lehdistötilaisuus. Naiset ykköspelisin runkosarjaa Haminan Palloilijat Kuusankosken Puhki. Kotijoukkue vie 1-0. Jaksoin 3-3, 6-2. Paikalla pelijohtajat ja ykköspalkitut aloittaa vierasjoukkueen ykköspalkitusta Emma Syrjää. Mietteitä pelistä, sulla oli hyvin lyönti mallillaan. Mutta... No joo, itellä oli kyllä ihan hyvin risussa, että en nyt kovin tiedä mistä se sitten meillä jäi. Ehkä se oli tossa, että kun kaveri rupesi saamaan onnistumisia, me kyllä hyvin niin pysyttiin ulkopelissä mukana, mutta sitten se ehkä sanan sisäpelin joku siinä nyt vaan oli, että ei sitten napannut. Kyllä tästä vähän hampaankoloa jää. Okei, no sehän on hyvä. Kyllä, kyllä. Nea Forssen, sullakin oli ihan hyvin risussa. Olit eri mieltä, kun tuolla oli pari, jotka veikkasi, että varmaan menee molemmat jaksot tasan ja kotareessa sitten ratkotaan. Ai jaa. Sitten Nea olikin eri mieltä. Ei me nyt kotareihin asti mennä. Oli meiltä kyllä ryhtiliike siihen toiselle jaksolle ylipäätään. Että vähän unisia oltiin siinä ekalla jaksolla ja aika paljon räpylävirheitä tuli. Mutta UPkin alkoi sitten pikkuhiljaa enempi pitämään, niin tärkein voitto meille. Onnittelut siitä. Onko kysyttävää peleitä? No hyvät vastaan. No niin, kiitoksia pelaajille. Kiitos. Jatketaan pelijohtajien kanssa. Jukka Mäkinen. Tiukka ensimmäinen jakso, mutta sitten menivät lyömään läpi ja vähän repesi. No semmoista se pesäpallo, että välillä menee läpi ja välillä saadaan kiinni, mutta mä oon tyytyväinen tyttöjen peli, että kumminkin saatiin tarpeeksi tilanteita 15 ja muuta että oli siis hyvä peli tytöiltä ja täytyy niinku, vaikka varmaan pettynyt olo on tytöillä ja varmaan itselläkin, mutta oltiin pelissä hyvin mukana, saatiin tilanteita mutta kaveri oli tällä kertaa piirun verran parempia. Onnittelut heille. Kiitos. Marko Hovi, piirun verran parempi. Et ole varmasti tyytyväinen ekaan jaksoon. No joo, en ole kauhean tyytyväinen eikä kukaan muukaan ollut tyytyväinen. Toka jaksohan meillä oli ihan raikasta, hyvä ulkopeliä ja hyvää sisäpeliä, mutta ekalla jaksolla tietysti kun hyvä joukkue on vastassa, niin siis meillähän kävi niin, että me tiputeltiin palloja aika paljon ja kaveri sai tilanteita ja sitten kun kaveri saa tilanteita, niin lyöhän ne hyvin sitten sen jälkeen. Että kyllä me oltiin ekalla jaksolla ei oltu kauhean hyviä tuossa räpyläpelaamisessa ja sitten se vähän heijastui siihen ekaan jaksoon, mutta ei mitään. Puhti on hyvä joukkue. Ja sitten toka jakso oli tietysti meiltä vahvaa pelaamista ja tokalla jaksolla saatiin tietysti tilanteita ja sitten tietysti toi Neijan huikea lyönti tohon, niin se sitten tietysti tuotti meille pelistä voiton. Ajattelet tuplakierros tai tuplaottelut vieraissa? No ihan, meillä tietysti tässä vähän kokoonpanoa, kun näitä on kaikennäköisiä koulukiireitä ja muita kiireitä, että katsotaan nyt mitä pelaajia meillä on käytössä perjantaina ja ketä lauantaina, mutta ihan hyvillä fiiliksillä, että Ikaalinen Seinäjoki niin kuulostaa ihan hyvältä ja joukkue on kyllä valmis. Selvä, katsotaan. Kiitos.